Ja voin sanoa kyllä, että sillä viikolla ei tarvinnut lotolta enää, ei se toista kertaa siihen sattu. Mutta nyt sattuu se, että tulee B-finaali ja tasatarkkaan Kuosmanen vastaan 61 Vuorinen. Vuorinen vai Kuosmanen. Ja kumpi saa posket ja kaataa korkealta, kun siitä lähti Vuorinen. Eli voisiko ollut se numero 61, siellä on parikin autoa ajettu Kääri ei kuulu, ykkönen on kakkosena siinä. Eli vuoden kakkosena Nieppola kolmantena, 24 Lanto siinä seuraavana ja 37 Joni Vimaan. 123 oli vauhtia, tästä oli liikaa kun se meni nurin. Toivottavasti siellä nyt tuplaliput sitten liehuu siihen malliin, että tiedetään, ettei tule niitä hankalia tilanteita siellä, erikoistilanteita, miten koetaan. Ja se tupakäräjät alkaa niitä tavalla tekniikka. Huomenta heti tuli varmistus siitä. Elikkä siellä oli Sami Jokinen ja Petro Koski, 2 kovaa kuljettajaa peristä pois. Ja yhtä lähtöä valmis on tää. Jos kukaan ei usko, niin on taivaan tosi. Tämä lähetys kuuluu Ouluun saakka radiossa, hei. Tuli viesti justiin. Mutta se menee sillä tavalla, että täällä paikalta välitetään sitten ATK-avustuksella eteenpäin, niin Oulussa kuunnellaan. Näin se tekniikka puree. Jos kohta tulee joku lähettää viestin, että minun serkku kuuntelee Vladivostokissa samaa lähetystä, niin minä olen sitä mieltä, että nyt valehdellaan ja vahvasti jo. Mut sitä ei valehdella. Se on päivän päällä. Seuraava. A-finaali. Ja kuljettajat ovat seuraavat. Ykkösadalta aloitetaan 65 Janne Kuoppala, Lappajärven UA, Vesirakennus Fiat ja ykkönen 2 voitolla A-finaaliin. 47 Mikko Perälä, Lappajärven UA, R. Perälä Oy Fiat, 2 lähtöä ja 2 voittoa tänne nousu. Jos kohta tulee joku lähettää viestin, että minun serkku kuuntelee Vladivostokissa samaa lähetystä, niin minä olen sitä mieltä, että nyt valehdellaan ja vahvasti jo. Mut sitä ei valehdella. Se on päivän päällä. Seuraava. A-finaali. Ja kuljettajat ovat seuraavat. Ykkösadalta aloitetaan. Kuusi niitä hankalia tilanteita siellä, erikoistilanteita, miten koetaan. Ja se tupakäräjät alkaa niitä tavalla tekniikka. Huomenta heti tuli varmistus siitä. Elikkä siellä oli Sami Jokinen ja Petro Koski, 2 kovaa kuljettajaa peristä pois. Ja yhtä lähtöä valmis on tää. Parikin autoa ajettu Kääri ei kuulu, ykkönen on kakkosena siinä. Eli vuoden kakkosena Nieppola kolmantena, 24 Lanto siinä seuraavana ja 37 Joni Vimaan. 123 oli vauhtia, tästä oli liikaa kun se meni nurin. Toivottavasti siellä nyt tuplaliput sitten liehuu siihen malliin, että tiedetään, ettei tule niitä. Ja voin sanoa kyllä, että sillä viikolla ei tarvinnut lotolta enää, ei se toista kertaa siihen sattu. Mutta nyt sattuu se, että tulee B-finaali ja tasatarkkaan Kuosmanen vastaan 61 Vuorinen. Vuorinen vai Kuosmanen. Ja kumpi saa posket ja kaataa korkealta, kun siitä lähti Vuorinen. Eli voisiko ollut se numero 61, Jos kukaan ei usko, niin on taivaan tosi. Tämä lähetys kuuluu Ouluun saakka radiossa, hei. Tuli viesti justiin.
Mutta se menee sillä tavalla, että täällä paikalta välitetään sitten ATK-avustuksella eteenpäin, niin Oulussa kuunnellaan. Näin se tekniikka puree.